wishing more. Maybe you should wish it more. No niin, terve, terve, meikäläisen nimi on Jontteloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tän videon aiheena on, että 5 pelivideota on vielä latauksessa. Joo. Sellaiset kuin 1. Ei mä lasken. Onko se mua 5? 1, 2, 3, 4, 5. Joo. Jos ylintä latauksessa oleva pelivideota ei lasketais, niin 1, 2, 3, 4. 4 pelivideota, huh. Joo. Joo, enää tosiaan 5 pelivideota latautumassa. Joo. Siinä näitä aika hiras netti mulla on. Jos mulla olisi nopea netti, niin se olisi varmaan jo hetkessä jo kaikki. Tää ei kestä joku 31 minuuttia. Ja se lataa näin hitaasti. Noin vaan on ne viivat osa, niin se on se latausjuttu, niin mutta joo, se olis sitten moro. Ja kun katselen, niin